Terve! Olen Valentin, 25-vuotias, ja tahtoisin vain sanoa teille, että Jumalan sana on elämän kartta. Olen käyttänyt sitä elämäni ohjenuorana siitä lähtien, kun tunsin Herran. Se on ollut elämäni paras asia. Elämäni on muuttunut valtavasti ja tunnen itseni maailman onnellisemmaksi ihmiseksi, sillä tiedän, että elän Jumalan tahdossa. Ja vaikka olisi joskus hankalaa, tuntea Jeesus on paras asia, jonka voit kokea elämässäsi. Kun sulla on hänet sydämessäsi, kaikki asiat koituu sinun parhaaksesi. Tahdon innostaa kaikkia nuoria avaamaan sydämenne Jeesukselle, niin tulette kokemaan ja tuntemaan uusia mahtavia asioita, joita ette koskaan ennen ole kokeneet. Paljon terveisiä ja nauttikaa elämästä! Moi, nimeni on Nicole, olen 13V, olen Ecuadorista, Quitosta ja tahtoisin kertoa vähän minusta. Kun olin 2-vuotias, päälleni putosi kiehuvalla vedellä täytetty kattila ja sairaalassa ollessani tohtorit sanoivat, etten eläisi aikuiseksi. Mutta kiitos Jumalalle, nyt olen nuori, olen uskovainen ja minä haluan elää ainoastaan Jeesuksella. Jumalan siunasta teille. Cáceresista, Kristus on kallio seurakunnasta ja tahdon kertoa teille, että Jumala on muuttanut elämäni. Ennen elin kaukana Jumalaa, en piitannut lajeista enkä kuunnellut vanhempiani. Kun menin bileihin, en tullut takaisin kotiin vasta kuin 3 päivää myöhemmin. En luullut, että kukaan olisi voinut muuttaa elämääni siihen asti, kun kuulin Jumalan sanan. En ollut siitä koskaan kuullut aikaisemmin, enkä tietänyt Jumalasta mitään. Mutta sillä minä etsin rauhaa ja tunsin Jumalan tien. Hän on vapauttanut mut kaikista juopottelun, tupakan ja huumeiden kahleista. Ja nyt joka päivä enemmän otan kädestänsä kiinni. Paljon terveisiä. Moi, nimeni on Neli ja nykyään mä asun Cáceresissa ja olen Cáceresin seurakunnan jäsen ja tahtoisin puhua teille koko sydämestäni tällä hetkellä. Minulle puhuttiin paljon elävästä Jumalasta, joka elää taivaassa, mutta minä en vain halunnut kuulla hänestä, halusin myös kokea hänet elämässäni. Yhtenä päivänä päätin avata sydämeni hänelle ja sanoin, jos sinä olet todellinen, tule sydämeni asumaan. Minä avasin sydämeni hänelle ja hän muutti koko elämäni. Elämäni oli pelkojen siteissä. Olin syvästi haavoitettu ihminen. En olisi uskonut, että joku olisi voinut minut eheyttää, mutta hän teki sen kokonaan. Olen uusi luomus, niin kuin sanansa sanoo. Ei haittaa, vaikka tuntisit itsesi nöyrytetyksi, haavoitetuksi, tai jos tuntuisi siltä, ettei elämäsi ole minkään arvoista. Jumala arvostaa sinua. Olet tärkeä hänelle. Hän vuodatti verensä puolestasi ja odottaa sinua avoin käsin. Tahtoisin tänään tämän videon koskettavan teitä ja avaamaan silmänne näkemään, että on olemassa todellinen Jumala. Minä olen nuori, rakastan Jumalaa ja seuraan Jeesusta, sillä olen kokenut hänet elämässäni. Hän ei ole tunne eikä mielikuvituksen asia. Uskalla tänään avata sydämesi hänelle, sillä hän on ovellasi kolkuttaen. Jos sinä avaat hänelle, niin hän tulee sinne asumaan. Lähesty Jeesusta ystävänä. Hän on uskollinen ja antaa kaikki syntisi anteeksi. Hän kuoli puolestasi ja rakastaa sinua edelleen, vaikka sinä ottaisi häntä vastaan. Mutta olisi valtavaa, jos voisit sanoa hänelle, avaan sydämeni sinulle, otan sinut vastaan, pelastajanani. Paljon siunasta teille. Toivoisin näkeväni teidät joskus ja nauttikaa Fernandosta ja Susannasta myös. He ovat meidän nuorisopastoreita ja kysykää heiltä niin paljon kuin lystätte, ettei jää mitään kysymyksiä sydämiinne. No niin, oli kiva lähettää teille tämän viestin. Pusu, Jumalan siunasta. Hei kaikki. Paljon siunasta kaikille. Tulkaa pian meitä katsomaan. Neli. Tervehdi. Moi, olen Adaneli, mutta mua kutsutaan Neliksi. Kiva tutustua. Mari, tervehdi. Moi. Muy bien.
Ismael. Me llamo Ismael y tengo 16 años. Moi, olen Ismael, 16-vuotias. Tunnen Jumalasta pienestä lähtien, mutta vasta vähän sitten tulin todella uskoon ja olen kokenut mitä on elää Jeesukselle. Kyllä minäkin ennen elin bileissä ja jahtasin tyttöjä. Mutta se ei täyttänyt elämääni. Oli osa sydämestäni, joka oli tyhjä ja synkkää ja vain Jeesus pystyi sen täyttämään. Paljon terveisiä ja näkemisiin! Annappa sanoa. Dani, vamos allá. Moi, olen Dani, olen 18-vuotias ja olen Honduraksesta, mutta elän Espanjassa. Ja tahtoisin kertoa teille, että minäkin olin niin sanotusti uskovainen, mutta vasta pari vuotta sitten laitoin elämäni Jumalan käteen. Ja ei se haittaa, vaikka et olisi uskovainen sinä, mutta pyydän sinua etsimään ja lähestymään Jumalaa, niin näet, että hän on todella olemassa ja hän muuttaa elämänne. Moi, olen David, 20-vuotias, myös Honduraksesta ja käyn seurakunnassa pienestä lähtien, mutta 4 vuotta sitten Herra täytti elämäni. Silloin mä oikeasti kohtasin hänet ja hän muutti minut. Jumala täytti minut ja hän voi myös täyttää sinutkin. Hän odottaa sinua avoin käsin. Näkemiin. Y Él los ama y Él los está esperando con los brazos abiertos. Esperamos verlos pronto aquí. Olen Abel, olen 23-vuotias, olen Espanjasta ja olen ollut uskossa noin 3 vuotta. Ja tahdon haastaa sinut tänään elämään maailman virtaa vastaan ja nauttimaan elämästä Jeesus sydämestäsi. Olen Stefani. Olen 16-vuotias ja olen Kolumbiasta. Olen ollut Espanjassa jo 2 vuotta. Ja oikeasti olisi tosi kiva, jos tulisitte käymään ja voitaisiin tutustua. Paljon Jumalan siunasta ja tsemppiä eteenpäin. Moi, olen Melissa Honduraksesta ja olen asunut Espanjassa yli 3 vuotta. Minäkin olen uskovaisen perheen jäsen, mutta vasta 2 vuotta sitten kohtasin ja otin vastaan Jeesuksen. Se on ollut elämäni paras asia. Ja uskon, että jos sinä avaat sydämesi Jeesukselle, et koskaan sitä tule katumaan. Minä haluan elää. Hänelle Jumala rakastaa sinua.